Moikka, mä oon Maarit. Mä oon nuorisotyöohjaajana Vihdin seurakunnassa ja me tehdään pääsiäisvaellusta, joka alkaa ensi sunnuntaina. Tuleeko nämä nyt autoon ylös vai päällimmäiseksi vai alimmaisiksi? Vai autoon? Vai kärryyn? No, täytyy katsoa, miten me saadaan kärrymään. Ensimmäiset kierrokset on tosiaan sunnuntaina messun jälkeen ja sitten sen jälkeen on tuonne kiirastorstaihin asti kierroksia, jonka kaikki on tervetulleita. Huomenna me rakennetaan meidän kulissit ja tässä on meidän kulisseja, mitä aletaan pystyttämään sitten. Ensimmäisenä meidän täytyy tänään viedä kaikki meidän rekvisiitta Vihtiin täältä Nummelasta, varastosta ja vähän siellä miettiä, että mitä menee mihinkäkin paikkaan. Joo. Niin, tässä on mun työpari Mella. Mella on meillä VS-lastenohjaaja, lapsityönohjaaja, mikä se on. Tehty yhdessä monta vuotta vaelluksia. Roudataan tavaroita edestakaisin. Kyllä. Hyvä, kiitos. Ja tänään on vielä vaatehuoltotalkoot, eli silitetään kaikki meidän roolihenkilöiden vaatteet ja katsotaan, että ne on kunnossa, ettei siellä ole mitään saumat ratkennut tai mitään ylimääräisiä korjauksia. Ja sitten me korjataan, otetaan ompelukone ja ommellaan. Sinä kuljetat? Ei. Viihdes. Mä oon tehnyt 4, täällä on se 3. Aha. Se on syöttänyt paljon isompi ollut kuin nää tukevat. Joo, mäkin olen. Eikö se ole ne punaiset niin? Tässä on meidän noi kulissit, mitä äsken katsottiin, niin täällä on kaikki koottuna, mitä kuvia sieltä löytyy, minkälaisia noita taustoja. Eli kun me tehdään vaikka yläsalimaisema tai yläsali, niin me otetaan täältä semmoinen kuvakokonaisuus, missä on ikkuna ja kynttilöitä seinällä hyllyllä ja on semmoinen huonemaisema. Tai sitten jos me tehdään vaikka Getsemanea, niin me saadaan sinne vähän tuommoista puita ja luontoa ja sen sellaista. Sitten Pilatuksen palatsista löytyy pylväitä ja sen sellaista. Ja sitten sunnuntaina pitäisi olla kaikki ready messun jälkeen.